Mä nyt noin hampaat kappaleeksi. No niin, sitten vaan tuota. Ottaa toi. Tuota. Tämä viritys pitää ottaa tieltä pois nytten. Tämä päätyhomma. Tämä pitää purkkoon nytten tieltä. No se meni jonnekin, meni se ruuvi. No se nyt ei haittaa mitään. Kyllä se tätä löytyy. Tämmönen ruuvi mulla on sitä. Katsotaan mitä tästä tulloo. Vai tulloo tästä lasta ja paskaa saatana. Itse asiassa. No pitää nämä ruuvit laittaa sinne takaisin paikalle, että mä saan sen lukitettua tuolta välistä. Miten se tuonne meni näköjään. Aivan vähän mä saan lukitettua tämän sopi laitettu tuohon väliin lukitteen nytten. Sitten nämä. Oho. Näin pitää tosiaan laittaa nämä paikoilleen. Onkohan näillä muuten mitään merkitystä? Elikkä nää tulloo näin päin. Ja itse asiassa mulla on nyt nää ei oikein luota noihin rikkoloihin. Mä en oikein luota noihin rikkoloihin, niin mulla on nyt tuolla mä oon 13, onks mulla tässä 13 miljoonaa? Oli perä. Otan tosta pölläsen muutama rikon. Niin nyt on siitä tämmöisiä neliskanttisia rikkoja pöllitty. Nää on parempia. Onkos nää sit... Ei kun vittu, nää on pieni. Onko se tuonne päästä? Nyt ne on tuolla takana ja nyt täällä on kaikki on täällä edessä. Tämäkin pitää jossain vaiheessa käydä pupsaamassa. Kiinni. Vielä on näitä. Näitä pitäisi olla mulla 4. Isoja 4 rikkoja. Ja mulla nyt isompia rikkoja piti olla. Ei mä otan muita. 4 rikkoja ei saatana löydy. Ja pienempiä 4 rikkoja löytyy. Jotain nuo. Nuo on parempia. Kun tätä vielä pääsis pois. Mikä siellä rutisoo ja paukkaa? En tiedä. Elikkä nämä tullaan tällä keinoin näin. Tuohon tulee noinikkaasti. Köhkö. Mitenkä nää tullaan? Ai, siis nää tullookin näin päin.
Niin tohon väliin ei tulekaan tota rikkaa näköjään. Joo. Täällä on näin. Selvä. Minä palata noilla leveimillä minä pistän tuohon väliin tommosen kappeamman rikaan. Tää on meikäläisen systeemi nyt. Mä vähän eri tavalla tein tämän homman. Noin. Nyt tippuu kohta kamera lattialle, perkele. Vittu kun tää on hankala. Ei oo semmoista työpaikkaa, tai työpistettä ei oo, niin tää on niin perhanan pieni tämä talli. Sitten tämä laitetaan, sinnekin laitetaan lukkosokka, lukkomutteri vai mikä lukkorengas liekkää. En tiedä. En tiedä minnekä pääsee edes kuvaavaa, mutta kai se nyt kuvaavaa oikeeseen suuntaan. Sitten kolmas paikalle. Iso rikka, mä en oikein luota noihin helvetin systeemeihin oikein. Siihen väliin pannaan kanssa. Vähän pienen kyllä tuo. Olisiko toi rikka sitten isompi, mikä tippuu tonne lattiin? Perkikkä. Onko se saman kokoinen? On se saman kokoinen, joo. Sitten kolmas pannaan paikalle. Sille pannaan kanssa lukko kiinni. Ja sitten pöydetään tämä. Ja viimeinen jalka. Onko mulla on varmasti kaikki oikein? Oh. Ei käy sillä kautta väärinpäin. Noin. Ja tuohon väliin sitten rikka. Noin. Ja tuo kiinni tuohon ja pannaan ruuvi kiinni. Noin. Sitten minun pitää tätä moottoria laskea alaspäin. Oho. Että minä saan sen laitettua paikalle. Minun pitää vaan nyt ne ruuvit jossain etsiä. Ne on varmasti auto alla vai missähän liian. Kyllä ne löyvän tuolla. Kun ne on nuo ruuvithan ne on perhana. Ne nämä yläpuolen ruuvit, mutta ne on kyllä aika saatanan lyhyet. Ei muistaakseni kovin pitkät on nämä. Mun pitää katsoa, jos multa löytyy varastosta tämmöiset pultit. Joo, nää on ihan helvetin lyhyet. Nää on tosi lyhyet.
Voi perse. Ai. Joo, ja nääkään ei perkele yllä edes kunnolla läpi. Eihän nämä saatana yllä. No ei. No voi juman kakkelis. Tämähän meni taas niinmoiseksi sähläämiseksi tää homma. Mistähän minä nyt tämmöiset puulit keksin? Kävisköhän mulla noista yksikään tuosta puuttilosta? Mitä mulla on täällä varastossa? On. Vai joko ne on kaikki tikkunut sinne? Voi vittu, näissä mulla on harvakierre ja näissä on tiheä kierre. Voi vittu. Mulla pitää varmaan sitten No millä hemmetillä minä nyt tämän kiinni saan? Lähteekös nää muuten? Niin, no, niin tällä puolella tää holokkikin pitäisi ottaa vielä pois. Ohjuri holokki pitää saada vielä pois tältä puolelta. Eiköhän minä tämän ohjuri holokki saa. Ei se irti, se on tiukka. Se on tiukka. Se on tosiaan tiukka. Voi. Ei mennyt kuin römsöissä tämä homma. Nyt tämän kohdalta. Hetkonen. Minun pitää varmaan laittaa kattoo, että lähtekö se tuo irti tuo. Entäs minä pystyn Voi. Voi. Joo, tästäkin tuli tämmönen. Tehdäänpä uusi sätkä, kun meni vituiksi. Tuota.
Mitenköhän minä nyt ton kiinni saisin? Ja millähän minä saan tuon ohjuri tapinson irti? Ja pitemmät ruuvit, harvakierrot. Mulla ei oo tuota. Multa puuttuu nyt tuo. Elikkä pitäis olla pitkät puutit. Aika pitkät pitäisi nimittäin olla. Elikkä kierrettäis. Saisinkohan minä tehtyä pitkillä. Varmaan kun ne tippuu tonne lattialle, tippuu nää ruuvit saa. Saisinkohan minä. Oli pitkiä oli. Jos nämä meni tästä reiästä läpi. Ei kun pitkät, nämä ei olekaan läpi. Nämä ylemmät ei ole läpi. Mutta näistähän mennään läpi. Joo. Tuota. Yläpuolellahan se on kaikistamoinen rasitus. Ja jos melkein saadaan näihin kiinni. Mut toi holokki pitäisi saada pois. Tuo ohjuri holokki. Vai haittaiskohan tuo mitään? En mä kyllä sitä... Jos se näin päin laittaa, niin parhaana on hankaluuksia. Takattahan tämä nyt tästä läpi. Näin. Yltääkö nämä ees saatana? No. Nipi nopi yltäävät. Nipin napit yltävät noin. Ja sitten nämä jos laittaa tänne. Noin. Ja tuo menee tuohon noin. Pitäis löytää vaan se toinen pitkä puu. Missähän se mahti olla? Onkohan se tämä? Onkohan se tämä? Onhan se. Tuohon laittoi nyt mutterit. Karikoot.